enempi mä tein töitä. Se vähempi mulla oli aika nauttia työn hedelmistä. No on sen verran tota koulupohjaa, että ilman salkkua en tee yhtään mitään. Vai töitä? Onko arvon rouva ollenkaan tullut ajatelleeksi, että miten meidän sitten käy, jos meikäläinen töihin menee? Miten meidän muka käy? No menee työttömyyskorvaukset ja millä ihmeellä me sitten eletään? No kyllä ne ovat nämä tämän appiukkoni tyhmyys ja rahat, jotka on mahdollistaneet meikäläisen karrieri. En olisi ikuna uskonut, että töihin lähtö voi tuntua näin mukavalta. Pitäisikö niin lähteä useamminkin? Mutta mä luulen, että just valtiohommat vaan sopiikin meikäläisen. Miten niin? No eiks niissä just niinku väistellä varsinaista työtä? Ja tämmöisessä väistelyssähän meikäläinen on siis suorastaan mestari. Mä en ole halunnut esimerkiksi jättää sua yksi hetkeksi. Sen takia mä oonkin koittanut etsiä just tämmöstä niinku puolipäivätyötä ja tämmöstä. Vaikka ei silti, tulihan tässä elämässä sentään minuutin verran töitäkin paiskittua. Tällainen säännöllinen työnteko, se ei kerta kaikkiaan sopi meikäläiselle alkuunkaan. Sitä paitti. Eiköhän tällä ulkonäällä pärjää muutenkin. Kun ei ole työtä, niin ei pääse lomallekaan. Ja se on kuule kerta kaikkiaan stressaavaa, kun ei ole lomaa koskaan. Siis minun on ehdottomasti saatava työtä edes sen verran, että pääsen lomalle, vaikka pitemmällekin. Jonakin päivänä. Ehkä aivan yllättäenkin. Siis isäs perintö yksinkertaisesti lankeaa pankkitilillemme. Ja annas olla, jos minä silloin justi olen sitottu pitkäaikaiseen työsuhteeseen, enkä pääse irrottautumaan siitä heti, hoitamaan siis varojamme ja hoitamaan, että ne sijoitetaan tuottavampiin kohteisiin, niin siinä menee hyvänen aika, tietsä, heti kättelyssä jo tommonen muutama milli, korkotappioina. Et sunkaan sinäkään nyt sentään niin tyhmä voi olla, että sä kuvittelet, että yövahtitöitä voisi löytää siis kirkkaassa päivävalossa. Nahkani alla siis tapahtuu kaiken aikaa miljoonia eri toimintoja, ja sinä kehtaat väittää, että minä en tee mitään. No mä möin nahkani appiukolle, kun mä panin nimen eropaperiin, se antoi 500 000 tsekkiä. Pitäisikö sitä nyt vaimonkin sen verran ymmärtää, että tämmöisenä työttömyyden aikana sitä pitää tehdä semmoista bisnestä, minkä sattuu saamaan? Miten se sanalasku nyt niin sattuvasti sanokaa, että ei työmies työtä pahena, ellei mies työmiestä? Tai sinne päin? No isukki ajatteli, että mä olisin niin kuin ekaksi kesän kunnanjohtajana ja sitten ottaisin syksyllä talveksi virkavapaata, kun mä menen ala-asteen tokalle. Saas tätä helposti röitä. Musta tulee katsopa tommonen matkailumatkojen opas. No mikä se semmonen on? No se on semmonen, kun opastaa turistia ulkomaille ja vie sitä sitten paikasta paikkaan ja kertoo sille aina välillä sitten, että missä se on. Ei johtoportaassa puhuta markoista. Johtajalle kuuluu vaan niinku tämmöset lähinnä suuremmat päätökset ja linjanvetot. Kyllä se kassanhoitaja markat laskee, että ajatelkaa rauhassa vaan. Minä sillä aikaa tässä merkkailen ylös nuo ylityön minuutit. Se on 4 yli. Kuulkaapas nyt. Kuullaan. Yksi muisti. Ei voi ottaa. Täytyy lainata. Ja sitä paitti, kun meikäläisen johtamismenetelmiin nyt yksinkertaisesti ei kuulu tämmönen kyllä se siitä tyyli. Me johtajat aloitetaan suoraan huipulta. Isukki sanoi justi, että mikään ei ole niin epäpätevä kuin tämmönen hätiköimällä valmistunut. Sitä tämmönen liikemies kulkee niin ajatuksissaan lomillakin. Mutta business on bisnistä, Juno. Kyllä. Kato, meikäläinen on justiin parasta aikaa luomassa sellaista uraa tämän sähköisen viestinnän parissa, että se eittämättä väkisikin johtaa linnan kutsuille. Katsopa minun toimittajan moraalini ja etikkani ei anna periksi teitä minkäännäköisiä narrikiuttuja. Katsopas juoksupoikana ei tämmönen johtajatason vippi kauan vanhene. Muista mun sanone. No, minkä salan konkurssi se teillä on menossa? Täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Parempi kai tämä tämmönen toimitusjohtajan hommakin on, kun ei mitään hommaa.